No mennäänkö nyt siihen uuteen lähteeseen? Oliko sen nimi Surmansuihku? Joo, mennään vaan. Okei, päästäänkö me siihen, oliko se nyt Surmansuihku? Joo, se oli Surmansuihku ja kyllä te voitte siihen tulla. Okei. No, milloin se lähtee? Se lähtee, odottakaa. Me tarvitsemme vielä yhden, koska se on 3 hengen laite. Tai no täällä on kyllä aika iso jono, mutta niin, te joudutte hetken aikaa odottamaan. Okei. Jonon perälle vaan. Selvä kaikki, Surmansuihku avataan nyt, joten menkää sinne. Aina 3 kerran Surmansuihkuun. Mä meen tonne. Mä meen tonne. Oi ei, mä jään tähän. Vitsi, mä jäin niinku vikaksi ennen sun. Vähän pitäkää turvaväliä. Surmansuihku käynnistetään nyt. Oi vitsi, tää on apua! Oi vitsi, se on pelottavaa. Oi vitsi, mä en enää kyllä koskaan mene tähän. Oi vitsi, tää oli pelottavaa. Jatkuu osassa 2.